ollaan taas kaikki TCP täällä ja tämä on City Skylines, Laihialla ollaan. Ja tänään olisi tarkoitus jatkaa. Ja kuten huomaatte, tänne on ilmestynyt Tammela-alueelle uusi tämmönen alue, missä on tie ja puita. Siihen olisi tarkoitus laajentaa tätä Tammelaa ja sitten mä rupesin suunnittelemaan jo sitä Hidden City-aluetta tälle puolelle. Mutta se mitä viime jakson jälkeen paljon tullut sinne kommentteja, kyselyitä ja ideoita siitä, että pitäisi ruveta tekemään sitä yliopistoon plus se, että metrot voisi tehdä tälle videolla, niin mä ajattelin, että pyhitetään tämä jakso metroille, vedetään metrolinjoja ja mietitään vähän sitä, että mihin se yliopistoalue voisi tulla, jos tehdään semmoinen kampustyylinen, että siinä on paljon erinäköisiä. Tässä olisi aika hyvä mennä. Mun mielestä siinä yliopistoalueella oli myöskin toi... olikohan siinä myöskin se juna-asema, oma junastoppi. En ole varma, pitää tarkistaa. Ja kuten varmaan tarkkasilmäisimmät on huomannut, täällä on uusi tämmönen palkki, missä lukee City Vitals. Eli otin tämmösen modin käyttöön, millä saa erinäköisiä... kaupunkiin liittyviä tietoja esille tähän. Ja mun mielestä tää on aika kätevä. Nyt sun ei tarvi aina mennä valikkoon katsomaan, vaan sä näet suoraan tästä, että millekä on tarvetta ja mitenkä mikäkin toimii. Niin kuin esimerkiksi 16% käytetään vaan mikä on cemetery? Hautausmaa. Kato, kun suomen kieli on välillä hukassa. Ja average health on 74%. Healthcare availability on hyvä. Inserator status menee kohta tuolle keltaiselle. Samaten niin kuin vankilat. Ja university on tuolla nollissa, kuten huomaatte. Mutta employment percent on 97. Eli työpaikkoja, vapaita semmosia, niin kuin, tai niin kuin asukkaat, työllistymisprosentti on aika huima. Mutta lähdetään enemmittä pölinöitä liikenteeseen tästä. Lyödään tänne nytten. Mä siis tein tähän vaan tie. Tää on yksisuuntainen tie, jos katsotaan. Yksisuuntainen tie menee täältä ympäri. Ja sitten teen noin polut tonne, että tästä pääsee liikkumaan. Keskusta on ainut, missä ei oo mitään. Niin lyödään tänne. Nää alueet täyteen. Itse asiassa tohon ei laiteta. Nää alueet täyteen taloja. Ehkä tännekään en laita tänne ympärille. Nyt näin alkuun. Vesitilanne on hyvä siellä, niin ei mitään hätää. Pistetään vähän speedia, niin ne rakentuu. Saadaan tää Tammelan alue vähän laajemmaksi. Ja joku siellä ehotti myös tähän semmoista ratkaisua, kun mä sanoin sitä, että kun mä en haluaisi nää risteyksen tämmösiä. Niin, että tähän vetäisi kaksi yksisuuntaista tietä, toinen toiseen suuntaan. Se voisi ehkä jopa toimiakin. Mutta sitten taas toisaalta, mä luulen, että tää on ihan jees. Myös näin. Mä haluun noin tosta pois. Näyttää vähän paremmalta, oliko täällä puolella on. Ja tuolta toi keskusta. Ja tuolta reuna. Noin. Nyt näyttää toikin alue paremmalta. Paremmalta taas ja... Miten sitä rakentuu? Ihan ok. Jätetään se rakentumaan tohon ja annetaan tätä pelin rullata eteenpäin ja aloitetaan sen meidän metroverkko. Ja kuten huomaatte, niin meillä on jo yksi metropysäkki. Ja yksi toinen juttu, mitä siellä sanottiin, että nyt kun tämä kaupunkialue kasvaa, niin pitäisi pidempiä bussilinjoja tehdä. Ja niin kuin jo tähän näin, että yksi linja, mikä menee niin kuin ympäri tämän alueen tyyliin, että pääsee... Nythän tässä joutuu 3-4 bussireittiä esimerkiksi täältä Iin districtistä, että päästään tänne Ristiinaan niin ottamaan. Ja se on ihan tietoinen valinta näin alkuun, että tehdään vähän tommosilla isommilla tai pienemmillä väleillä, että pääsee... menemään, mutta toki sitten kun kaupunki kasvaa, niin siitähän tarvitaan vähän pidempiä välejä bussilinjoille ja niitäkin tullaan varmasti laittamaan. Mistä mä haluan lähteä liikenteeseen, niin mä luulen, että me vedetään tänne yksi metro. Ja mä haluan
Tää on aika mielenkiintoinen metro tota pysäkki. Pitäisikö laittaa... Mihin me laitetaan tää? Tohon sen sais. Mä halusin sen toisaalta kyllä tämmösen risteykseen näin. Rakennetaan se tohon, katsotaan minkä näköinen se on. Koska tää on aika makee, tämmönen aika lailla erinäköinen rakennus. Isompi metroasema. Se voi olla, mä olisin halunnut sen kyllä... Pystytäänkö me siirtää se tohon? Pystytään, mutta sit menee toi polku. No ei se haittaa. Me voidaan rakentaa se polku uudelleen. Polku uudelleen, pistetään paussille. No itse asiassa ei tarvi laittaa. Polku uudelleen, me voidaan... Voidaan siihen tehdä tommonen pieni mutka. Ja toki... Pidetään se nyt tämmösenä. Tämmösenä minä se on aloitettukin. Itse asiassa jätetään se tohon noin, koska... Koska siinä on... On taloja. Mutta tää näyttää aika makeelta. Mun mielestä se sopii aika hyvin tohon. Toki nämä polut vois olla joo. Päivitetään ne tämmöiseksi, ne sopii ehkä tälle alueelle paremmin. Okei, ei voi päivittää. No, ei sitten. Sitten mä tuhoan sinut. Tuhoan sinut ja rakennan uudestaan. Mä pois. Älä snappa. Älä snappa. Otetaan kaikki pois. Saan sen paremmin vedettyä tohon. Noin. Noin ikkäästi. Mielestäni jotain muutakin mä tein. Tein tossa jaksojen välissä. Mä en vaan muista mitä. Niin joo, joitakin näitä rakennuksia mä nimesin. Kuten esimerkiksi täällä. Otetaan stopos. Täällä esimerkiksi Puumala yläaste, rakennuksen kouluja ja sen semmoista. Tämähän voidaan nimetä Puumalan asema. Puumalan asema noin. Haluanko mä tähän Tammelan alueelle metroa? Vois auttaa. No onko se liian lyhyt matka, jos se tulee tästä näin. Se, ehkä se tulee sitten jonnekin tänne, se metroasema, jos se tulee. Me halutaan tästä ehkä aika lailla suora. Toisaalta, jos se tulee tästä näin, niin sittenhän se menee tonne. Sitten jää nää kaksi. Mutta noi on niin lähellä mä luulen, että se ei tarvitse. Me voidaan vetää se ensimmäinen metrotunneli ihan suoraan muuten tästä. Onko se ihan järkyttävän näköinen, jos se vetää ihan suoraan tolleen? On se mun mielestä. Me tarvitaan siihen joku hellä mutka näin. Näin tänne näin. Sitten me voidaan ottaa tuolta. Noin. Aika näppärästi se kääntyi siihen. Pikkasen jyrkkään. Jyrkkään mutka tossa, mutta nyt meillä on ensimmäiset metropysäkit ja miten mä haluaisin lähteä tätä näin rakentaa tänne, niin mä luulen, että se metro... Me voitais tehdä sillä lailla, että täällä olisi yksi pysäkki ja sit se luuppaisi tänne puolelle, täällä olisi toinen pysäkki. Ja ehkä täällä olisi sit, se tulisi niinku täältä. Miten te tykkäätte tehdä muuten näitä? Mä en tiedä mikä on niinku fiksu systeemi rakentaa näitä. Mikähän mä haluan tähän laittaa? Mulla on täällä erinäköisiä. Tää sopii varmaan tänne High Density -alueelle aika hyvin. Mun sen tohon toiselle puolelle, noin. Pitäisikö tänne ylös laittaa yksi? Jos tänne laittais yhden, näin se
luuppais tuolta tälle puolelle, tohon laittais yhden, sit se tulis tästä välistäkö. Ja täällä olisi sitten yksi tossa. Olisin tähän, laitanko mä tähän väliin laitan yhden. Tähän kulmaan itse asiassa menee aika hyvin. Noin. Mä luulen, että nuilla me pärjätään. Sitten rakennetaan vaan nämä. Mä menee suoralla tohon. Tähän tarvitaan mutka. Saisiko tuolta jotain guidelineja? Tosta aika lailla hyvä. Tämän pitää kääntyä aika jyrkästi. Käytetään se tohon. Ja mutta tossa aika hyvä. Noin. Joo, se menee ihan hyvin. Sitten täältä. Saanko mä tuolta mitään irti? Se on jossain varmaan tossa. Siis saa tehdä näin, vedetään tota vähän suoralla eteenpäin. Noin. Sitten tuodaan täältä. On niin hatarat noi. Noin. Paljon parempi. Ja mä en tiedä, pitäisikö tähän laittaa vielä joku asema. Ne tulee kyllä niin lähelle noin asemat sitten toisiaan. Tätä joudutaan ottaa vielä. Itse asiassa mä tiedän, että tästä tulee aika lailla. Porukka ei tykkää, jos mä teen tähän tämmösen näin, mutta mä teen tohon tommosen noin. Noin. Käytännössähän sillä ei ole mitään merkitystä. Periaatteessa me voidaan tehdä niinkun. Mä ajattelisin, että yksi linja näitten välillä. Ja tästä lähtee sitten yksi linja, mikä menee ympäri tämän koko systeemin. Se on niinku tämmönen alustava. Alustava systeemi, tehdään nyt. Eli täältä tonne ja takaisin on yksi toppi. Sitten create a line tuosta tonne, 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 tuonne ja tuonne ja takaisin on toinen linja. Mennään näillä aluksi. Toki tää alue jää täältä aika lailla paitsioon. Mut katsotaan millä, miten tää niinku vaikuttaa. Miten tää lähtee toimimaan. Toimimaan. Niin ja joku haluu sen pidemmän bussireitin. Me voidaan yksi pidempi bussireitti tehdä. Esimerkiksi tällä alueella, mikä kiertäis tän koko pytingin. Otetaan semmonen. Lähtisikö se täältä? Se voisi lähteä tosta. Sitten se jakas ton bussipysäkin. Se jakas ton bussipysäkin, mutta se sitten se tulisikin tänne. Itse asiassa se tulee tosta välistä. Ja se on ton metroaseman kulmalla. Menee tuohon. Jakaa tuon stopin. Jakaa tuon stopin. Sitten se tulee tänne suoraan alas. Jakaa nuo kaksi stoppia. Tulee tonne. Tuohon. Sitten se tulee ton vastapäätä. Tuon vastapäätä. Tuohon ja bueno. Nyt meillä menee yksi linja kokonaan tuon ympäri. Sama voitais periaatteessa tehdä tänne. Yksi linja, mikä menee kokonaan ympäri. No täältä kun ei. Sehän olisi ihan bueno, jos pääsis tästä näin.
Ja tällekin alueelle itse asiassa nyt voidaan tehdä oma linja. Ja pitäisikö tehdä vielä semmonen linja, että se nää niinku joo. Me tehdään yksi semmonen iso linja, mikä menee ympäri tämän koko alueen. Niin me tehdään. Me aloitetaan tosta kulmasta. Sitten me tullaan. Mä luulen, että me seuraavat pysäkit on täällä samoissa kohtaa. Me jatketaan sitä suoraan tänne. Toisaalta mä haluaisin, että se pysähtyy tuossa metro. Ehkä me pysähdytään vaan tuossa metroaseman edessä. Noin. Ja sitten me jatketaan tuonne kulmalle. Ja tullaan sieltä ympäri. Itse asiassa halutaanko me tulla tästä välistä? Joo. Me tehdään tämmönen luuppi. Ja sitten me tullaan takaisin tänne. Pysähdytään tossa edessä. Itse asiassa ei. Me tehdään toinen luuppi. Me pysähdytään täälläkin. Kahdessa kohtaa. Tuolla puolella. Ja sitten me luupataan takaisin. Halutaanko me pysähtyä vielä tyyliin tossa kulmassa? Sitten takaisin tonne. Noin. Nyt on sielläkin semmonen yksi ympäri menevä linja, mikä pysähtyy tuossa metroasemankin edessä ja juna-aseman edessä, mikä varmasti parantaa liikkuvuutta. Yksi tietysti vaihtoehto olisi täältä myös bussilinja tänne alueelle, mutta nyt kun niiden välillä periaatteessa menee metro, niin en tiedä pitäisikö. Ja vielä junaa kaikille hyvän lisäksi. Eiköhän tossa ole ihan tarpeeksi, mä luulen. Nämä meidän metrolinjat nyt ei mitään kauniita ole, mutta kattokaapa heti, 179 viime viikolla käyttää. Onko se juna? Se on juna. Metro 504. Kaksi linjaa ja toista käyttää tätä, mikä menee ympäri, niin sitä käyttää jo 394. Justiisa. Katsotaan sitä tarkemmin. Täältä. Voisin ton pistää pois. Miten nää on? Car trip saved 17%. 41 kautta 180, 40, 60, 25. 104. 5. Mä luulen, että me voidaan tätä pudottaa neljään. Saadaan pikkasen täyttöastetta noille. Ja mikä tämän linjan nimi voisi nyt olla? Tää on varmaan se Laihian ympäri. Laihia ympäri ja sitten tää toinen on se toinen linja, eli tämä linja ykkönen. Mitäs täällä on 70, 30. Täällä on, tännekin voi yhden ottaa pois tuolta. Ja tää on se, mikäs tää on Puumala Express, se on ihan hyvä. Hyvä ja käyttöastettakin alkaa olla. Bussit vielä vie enemmistön niistä. Mut kyllä toi metro, kun se rupee toimimaan tosi, mehän voitais tehdä sillä, että täälläkin jos metrostoppi, niin tän ympäri näin. Oma linja myöskin siihen. Mut mennään näillä alkuun, katsotaan mihin me päästään tuolla. Ja sitten meidän piti vähän miettiä sitä, että mihin me rakennetaan se meidän, sanokaas nyt mikä, se meidän yliopistoalue. Mitä, onko täällä autoja taas tien varressa? Mä en nyt yhtään tykkää leikkiä teidän kanssa.
Okei. Vähänkö glitchas tossa? Niin tää johtuu siitä, kun mä oon modifoinut näitä teitä, niin se poistaa täältä nää kiellot, mikä on mun mielestä kyllä ihan hanuurista. Mikä on ihan hanuurista? Tän käyttäjän varassa ei kyllä halua, että autoja pitää. Meidän pitää laittaa tähän parkkipaikka mut. Sehän täältä puuttuu. Ihan selkeästi. Parkkipaikka. Hei, meillä oli täällä jossain oli semmonen hyvän näköinen. Missähän mulla se oli? Sitten kun minä en muista. Jossain mulla oli semmonen neliönmuotoinen, mikä sopisi tohon varmaan vallan mainiosti, mutta mä en nyt vaan löyvä sitä. Toki toi taas poistaa. Ei, tehdään nyt niin. Tehdään nyt niin, mä poistan tuon kokonaan. Koska se muutenkin näytti vähän tyhmältä. Pistetään tähän pari parkkipaikkaan tommosta. Ja yksi tommonen. Niin johan siinä ruppee olemaan autoilijoilla paikka pysähtyä. Mikä tässä on? Puumalan poliisiasema. No se on ihan hyvä. Se on ihan hyvää. Noin, nyt on pysäköintipaikka aika monelle kuskille. Ja niitä ehkä käytetäänkin, kun täältä poistaa näitä parkkeerauslupia. Eikö tällä tiellä ei ollut? Täällä on sitten taas seuraava tie, minkä varressa pysähtyä. Mutta mä luulen, että toi on aika hyvä ja paljon täällä on. Ei herra jumala, täällä on ihan sairas määrä ihmisiä täällä bussipysäkillä. Mihin nää on menossa? Ne tulee tuolta metroasemalta. Mihin te olette menossa? Mihin nämä kaikki ihmiset on menossa? Mihin sä oot menossa? Miksi tää ei anna klikata tuohon? Ai niin, ja mulla on tuo päällä sen takia. Mihin sä oot menossa? Tammela yläaste. Going to school. Okei. Uneducated child. Elementary school. Going to school. Nää on menossa kouluun. Aika moni näistä on menossa kouluun. Tammelaa. Ne menee Tammelaan kouluun ja ne asuu Puumalassa. Mielenkiintoista. No, meillä on muuten aika paljon tarvetta kaikelle kivalle. Pitäisikö mun ruveta rakentaa vaan ihan kylmänviileästi tätä high density aluetta tähän? Saadaan jo ensimmäinen tommonen alue ehkä tohon rakennettua. Katsotaan vähän vetää sitä noita putkia tonne. Joo. Mä luulen, että me tehdään niin, että mä otan täältä high density. Tonne jää väliin kyllä tommonen kivaa tien mentävä rako. Siihenkin saatais tietysti tie. Ja mä luulen, että mä itse asiassa teen näin, mä laitan paussille. Kun mä oon tehnyt näin, niin mä vedän polut tonne väliin. Polun tonne väliin, mikä taas sitten helpottaa sinne liikkumista. Tai siellä liikkumista ennen kaikkea. Mä luulen, että toi on suora, niin tosta just tohon noin. Noin. Ja tuolta tonne noin. Siitä jatketaan. Mä luulen, että mut yritetään tohon tommonen ja täältä päästä sit yhdistetään tohon. Sen voisi tehdä tietysti suoralla. Noin. Pysykö täältä puolelta vielä vetää tuohon? Noin. Paljon parempi. Niin ja tänne voitais vielä. Tänne voitais vielä.
Mä en halua kyllä siitä suoraa tehdä tästä. Myönnetään... Noin. Hyvä. Mä luulen, että tosta on hyvä lähteä rakentaa tota aluetta. Ja mä luulen, että sitten kun tää alue kasvaa tähän, niin me tehdään tähän myös toi bussilinja. Noin rakentaa tohon, niin me voitais tehdä itse asiassa... Mä en usko, että me tälle alueelle tehdään mitään. Tässä saa olla hyvin puita, mikä tukee taas tota... Tän alueen mä voisin pyhittää tästä noille kaupoille. Noi parkkipaikat on muuten ihan täynnä. Noin joudutaan hommaamaan lisää parkkiruutuja. Ruutuja noille asukkaille. Mut se mihin me se university-alue laitetaan, yliopisto-alue, vai rakentaisiko vaan ihan normi yliopisto? Mä ajattelin, että tietysti tässähän olisi aika hyvä tämmönen alue. Alue, mihin voitais rakentaa. Tää tie jatkuu ne tästä tänne näin, ja se luuppaa jossain vaiheessa tonne noin. Jahka me saadaan nyt nää junalinjat tästä menemään johonkin suuntaan. Katsotaas nyt, katsotaas täältä University, niin meillä on täällä Student Union, University Bus Station, Train Station, Library Building, Political Building, meillä on siis aika paljon, eli me saadaan oma bussiasema, me saadaan oma juna-asema, joten sen mukaan, mihinkähän me rakennettais? Vai olisiko se täällä alhaalla? Vai täällä ylhäällä? Se voisi olla toki täällä ylhäälläkin. Olisiko sille hyvä paikka tää järven ympärystä tässä? Tehdään tästä semmonen, tai täällä, university-alue. Ja yhdistetään se tohon rautatiehen, millä ne pääsee kaupungista liikkumaan sitten. Se voisi olla aika hyvä vaihtoehto. Jättäkää kommentteja, mitä mieltä ootte, mikä se voisi olla se seuraava, tai se, mihinkä me se university laitetaan. Hitto, näitä ihmisiä on täällä paljon. Pitää varmaan noita mikä toi on toi sininen bussilinja? En bus? Sininen bussilinja, tumman sininen bussilinja. Se on toi, linja 10, 85. Vaaleansinisellä on 171, linja 4. Ai se on tuolla kaupungissa. Toi tumman sininen mua kiinnostaa. 3 autoa, 30, 13 ja 4. Aika vähän on kumminkin populaasin kyydissä, mut siitähän menee toi toinenkin. Mikä se on tommonen vaaleansininen? Onko se tämä? Joo, se on just tää, mikä menee ympäri tossa. Miten siinä on? 7 autoa, kaikki on lähes täynnä. No ei ihan, täällä loppupäässä on tyhjempiä. Noitakin voisi tietysti nimetä noita autoja tai linjoja, mutta en ole siihen nyt lähtenyt. Itse asiassa muuten rakennetaanpa tohon. Nyt kun huomaan. Ai siinä on. Siinä on. Mikä meillä on? Meillä on kaikkialla aika lailla hyvä tilanne. Ja tääkin alue rakentui tohon jo. Aika lailla tolleen sutiakkaasti. Ja meillä on taas tyyliin saman verran demandia. Mutta jätetään tää jakso tähän. Palataan ensi jaksossa asialle. Mä tykkään muuten tästä metroasemasta aika paljon. Mutta tähän on hyvä lopettaa tää jakso. Jättäkää kommentteja, mihin te haluaisitte, että mä rakennan sen university-alueen. Ja mitä seuraavaksi haluaisitte, että ruvetaan tekemään. Mun mielestä tää oli ihan hyvä jakso näin. Palataan seuraavassa jaksossa asialle. Se on TCP täällä taas. Kiitti seurasta. Morjens!